Se on Markus tässä taas, morjesta. Taas ollaan pyöräilemässä. Nyt ei olla Ylläksellä, me ollaan vähän pohjoisempana. Ollaan täällä Hettapallas välillä. Hietajärven kohdalta lähdetään tonne kansallispuistoon tuonne Tunturi-Ylängölle menemään. Tässä on mukana nyt sitten Vesa ja Marja ja katsellaan, että miltä näyttää yöttömän yön aurinko. Eli nyt ollaan niinku juhannuspäivä ja kohta kello puoli yö, niin mennään tonne Tunturi-Ylängölle katsomaan, että miltä se näyttää sitten, kun on kesäyö täällä Lapissa. Tää on aika alkuun tämmöstä niinku kohtuullisen helposti ajettavaa. Joo. Tähän on tämmösiä mäkiä, mutta ei mitään semmosia hurjia. Pinta hyvä kuitenkin. Ja oliko se niin, että Vesakaan et ollut käynyt tässä Hietajärvellä? Täh? Oliko se niin, että säkään et ollut käynyt täällä? Ei ole ollut koskaan mitään asiaa. Joo. Tää muuten varmaan jää semmonen, että moni paikka on semmonen, missä turistit käy, mutta paikalliset ei. Niinpä se. Joo, on tähän tietysti meiltä toi 100 kilometriä, niin ei sitä tuu silleen niin kuin lähettyä. Joo, ei kyllä tule. Muuta kuin huvikseen. Onkimahan saattaa kyllä mennä vaikka vähän kauemmaskin, mutta lähtee nyt keskellä yötä tunturin ajamaan, niin kaikkea sitä ihminen keksi. Kaikkiin hömpötyksiin sitä hätyy lähteä matkaan. Ja tämmöisiä hietikkokankkaita ajelee mieliksensä. Aivan mieliksensä ajelee näitä. Tämä on aika miellyttävä. Tuolla muutamassa kohdassa on sitten vähän kivikkoa, mutta aika hyvää tää on suurimmalta osalta. Ei nyt tämmöstä koko matka, mutta ei se nyt niinku kauhean pahaakaan. No niin. Pitkokset ovat huonossa kunnossa, luki siinä. Ei ne kauhean huonossa kunnossa ole. Tuossahan maikahti kala on sitä, että jos me jää tähän onkelle, niin että ei ole onki matkassa. 23:26 kello, eli puolen tunnin päästä puoliyö ja aika korkealla se aurinko tuolla paistaa. Vähän viileämpi kuin mitä ajattelit. Melkein olisi voinut semmoset sormettomat hanskat olla matkassa. Joo. Eiköhän se tossa lämpene kun ajelee. Reppu lämmittää aina hyvin. Kyllä se on niin, että ilman kintaita ja pitkiä kalsareja ei pitäisi koskaan lähteä mihinkään. Oli kesä tai talvi. Tämähän me joudutaan sitten ajamaan takaisinpäin kanssa. Että tässä on tämmönen, että siellä on se lenkki siellä Tunturi-Ylängöllä sitten. Vahakurun tunturureitti. 22 kilometriä sanoo siinä, mutta katsotaan kun ollaan ajettu, että mitä sanoo mittari. Ei vaan tullut pantua edes mittaria päälle, mutta sulla ilmeisesti on. Mulla on tässä automaattisesti, mutta se on tosi lykännyt sinne pohjille ja sen, että ajoin teille. Joo. Se aina nollaa niinku kerta vuorokauteen sen, että jos ei erikseen itse nollaa. Silloin kun oli viime vuonna täällä syksyllä, niin täällä oli vettä nää polut. Täällä oli lätäköitä joka puolella, että näyttää sinänsä hyvältä, että joo. Josko tuollakaan ei sitten olisi. Kohta lähdetään kiipeämään tonne Tunturi-Ylängölle. Minun muistikuvan mukaan 1 lasku tossa ja sitten tiukka nousu. Se on ainut tosi tiukka nousu koko matkalla. Muuten tuolla Ylängöllä on aika lepposaa. Katsotaan nyt vaan, että minkä verran siellä on vettä. Että onko se niinku ajettavissa se lenkki ympäri vai tehdäänkö uukkaria. Lähdetään ensin kattoo siihen, mistä on lyhyempi matka Pahakuruun, että onko se ok, koska se on se pätkä, missä sitä vettä yleensä sitten paljon on, jos on. Täältä lähtee nyt se tiukka nousu sitten. Laita pientä tässä nyt jo valmiiksi ja sitten täydet avustukset. Nyt on pitkä nousu, mikä on jyrkkä. Pientä sisään ja turpo päälle.
Nyt alkaa jyrkkä mäki. Tullut niin kauheaa rutiini, että katkesko ketju. Pistin liian pientä sisälle, niin alkoi keulimaan sinne mäessä. Joo, siinä pitää laittaa painon kanssa vähän tasapainoilla, että saa pidon pysymään, mutta ei keuli. Joo. Otama Maria. Joo. On, tätä on jonkin aikaa. Et pienin vaihde ja, joo, ja suurin avustus ja sitten sitten vaan yrittää pitää painon niin, että sekä pitää että ei keuli. Joo. Lähkö ötökkää. Tää on vähän erilaista vetää nyt kuin silloin, kun me siellä puhjenneella renkaalla menin ylös tätä, kun se ei ollut vielä ihan tyhjä. Mutta oli vaan aika raskas silloin. Mutta nythän tämä menee ihan jees. Se olisi ilman sähköä niin aika kova. Olis kyllä. Tästä ei enää pitkästi, se on ihan, näkyy jo tuolla tuo. Siinä pitää olla niinku aika hyvä seto kumarissa. Kyllä, niin pitää. Se kuitenkin tällä kelillä pitää aika hyvin toi takarengas. Kyllä. Teilläkin sen verran massaa on, että... Niin ja se justiis, että se alkaa helposti keulimaan. Niin, joo. Sitten jos taaksepäin istuu, niin se on äkkiä keula pystyssä. Joo. Mopo keuli. Kyllä. Vielä vähän taukoa. Ei ole enää pitkästi tämän jälkeen. Niin. Eikö se näkyy jo tossa tuo, mihinkä tämä päättyy? Siinä on tässä on jyrkkä pätkä, sit se on vähän loivempaa ja sit viimeinen tommonen vähän. Itse asiassa tonne ollaan myös, tossa näkyy tuo kyltti. Joo. Kyllä meillä Jyrkin tuli nyt takana. Jyrkin on takana joo. Ja sen jälkeen se on sitten niin kuin melko tasasta. Et ei ole mitään tähän verrattavia ollenkaan, että ne on sitten hyvin pieniä ne mitä on. Ja tuolla sitten tuo tunturi mikä näkyy, niin se osittain mennään yli, mutta se on sitten aika loiva. Oliko se kosteikko nyt kuivamista? Ei, kun ei me olla vielä menty siitä. Aha, joo. Se on tuolta, nyt käännetään tuolta vasemmalle, niin nähdään sitten. Että... Alkaa olemaan maisemia pikkuhiljaa. Me otetaan tuossa kyltillä. Joo, nähdään kyltillä. Joo. Hyttysiä oli tuossa aika paljon, kun pysähdyttiin. Varmaan niitä on täälläkin. Ei niistä varmasti eroon päästy. Mutta odotellaan tossa. Tää on aika jyrkkä tämä mäki. Tähän sitten helpottaa. Joo, on ihan erinäköinen. Tää tunturikoivikko, tai mikä varpu. Kun se on silloin syksyllä aivan kultainen, niin joo. On hyvin erinäköinen tää silloin. Nyt lähdetään tonne päin ja katsotaan minkä kuntossa tulee vastaan. 10 minuuttia vaille keskiyön, että aika valosaa meillä täällä on. Missään välissä ei mene minkään tunturinkaan taakse tuo nyt tässä täällä ollessa varmaan. Että jossakin kurussa tuossa vähän käydään, niin hetkeksi aurinko katoaa näkyvistä. Täytyy sanoa, että on sitä huonommillakin maisemilla ajettu. On, niitä joskus tullut vastaan. Kyllä tää minusta on semmonen, että muutaman kerta kesää viittii ajaa tuon 100 kilometriä suuntaan, että pääsee täällä lenkin tekemään. Kunhan keli on vaan hyvä, niin. Ja tuleehan ne kuulemma jotkut vähän kauempaa Ylläksellekin pyöräilemään. Joo, on niitä kai semmosiakin. Joo. Aika hienot on maisemat. Täytyy katsoa tästä kypärästä, että onko meillä tuuletusreikä auki täällä. Tuleeko itikat sisään vai? Ei. Vai tuntuuko kuumalta? Melkein vois. Tuo villapaita päällä Tarkenee. tarkenee, kun kävelee välillä. Ja pitkä kalsari. Niin, pitkä kaavassa Joo. miten päästä. Joo, nyt tässä ei ole näitä kävelytyspaikkoja ihan hirveästi enää. Tuolla jossakin menee semmonen puro, mikä pitää ylittää. Toivottavasti siinä
on niin vähän vettä, että pystytään pomppimaan kiviä. Onko Marja miten matkassa? On, varjo näkyy. Joo, mulla ei näy kuin sun varjo, niin... Kun katsoo selän taakse, niin ei näy muuta kuin aurinko. Niin, kyllä mä menen. Se on nyt niinku silleen... Kohta voi sanoa, että keskiyön aurinko, kun on minuuttia vaille. Jaha, nyt se lipsahti jo yli puolen nyt. Nyt se on minuutin yli. Eli minuutin yli keskiyön aurinko nyt siellä meillä paistaa. Ja tänne ollaan kyllätty soraa. Tämäpä kiva. Ei tätä pitkästi ole. Nyt tää muistaakseni menee semmoseen kuruun, missä menee sitten semmonen pikkujoki. Ihan varma oliko se jo tässä kohtaa, vai tuleeko se vasta myöhemmin, mutta jonkun matkan päästä semmonen pitäisi tulla, kun tässä nyt on jo hetki ajella. Jes, joo, kyllä se tämä on. Joo, eihän tää ole vettä paljon mitään. Tämä näyttääkin, että tämä on joskus ollut rohki isompi. Joo. Meillä on mukava vähissä vedet täällä nyt, että ei jouduttu kahlaamaan. Tätä mä vähän jännitin. No niin, hyvä. Ja kun tää oli viimeis kun menin silleen, niin, hypin tuolta tuon isomman kiven kautta. Joo. Et sitten Ja pääsin niin kuin näkyy, niin tässä on ollut joskus isompikin uoma. Joo, se tuli ihan tolleen leveydeltä siinä. Varmaan tänä kesänä ja keväänä varsin on ollut. On ollut varmasti. Tänne vyö laittaa, kun mennään tippua housut jalasta, kun näistä noin... Ajattelin, että oli laistunut, mutta olikin katkennut, no millä kiristetään, no tuo vyö tää ratkennut. En sitten ollut. Tuossa on nyt sitten semmonen, en tiedä onko se nyt kostea, mutta silloin kun viimeksi olin, niin oli vähän semmonen kostea polku, mutta eikä se nyt ole aika kuiva, kun noin vähän oli vettä tossakin. Joo. Täällä on vähän vettä. Hoppla. Joo, se huomaa kuka on harjaantunut. Se on vähän semmoista haasteellista, mutta tää loppu on sitten helpompaa. Että tää puru oli tää vaikein pätkä minun mielestä. Selvässä. Nyt ollaan tässä suht lailla ylhäällä, että tää on nyt tämmöstä, missä on kiviä siellä täällä polku. Joo. Sitten niin kuin tästä eteenpäin. Ja siellä on sitten paikkapaikoin semmoista, että pitää sitten katsoa, että talutetaanko mättäitä pitkin vai ajetaanko lammikossa, mutta sitten se pahakuru tulee aika pian tossa ja sitten siitä on semmoinen lievästi kostea hetken matka, sitten on semmoista ihan ajettavaa polkua, niin kuin melkein semmoista kuin mitä tuolla oli. I hope so. Vähän on kosteikkoa tässä vielä edessäpäin. Joo. Mut siis tää oli nyt tämmöstä kuoppaa ei enää tule. No hyvä. Et ja nyt... kun toi kun on tolla, että on porrastus niinku tuossa. Joo. Ja Tää on niinku se hankalin pätkä. Joo, siinä kun lipsahtaa toiselle raitaille, niin se on pakko pysäyttää silloin. Joo. Tuolla on sitten semmonen, että mennään niinku mäki alas ja sitten mennään taas mäki ylös, mutta se on sitten niinku semmoista polkua. Joo. Se on tommosia mäkiä kuin tässä. Ei, no siis se on korkeampi, mutta paljon loivempi. Joo, no niin. Siis vähän sama kuin ajelisi Kukaksen rinnettä, niin kuin siellä alapätkiä niitä. Joo. Ei sitä jyrkkää, vaan sitä sieltä. Mutta paikilla kiva ajella näitä, niin ei ole niin jetsulle, että miten se osuu tuohon kiveelle toi rengas. Että Joo. kapeampi renkaisella olisi hankalampi. Joo, siinä lonkse kuulusko vanne ottais osumaan. Joo. No niin, näen täällä joku lätäkkö vastassa. Jaha.
Aha. Mätikköä pitkin. Joo. No, kastu kenkä. Täällä on seuraava. Nyt kyllä talutan minäkin tuota. Se on tosta päässyt taas keskeltä, mutta ei nähnyt. Täältä pääsi nätisti. En pahasti. Kenkään kanssa ollut nilkan paikat, sitä roiskuvain vettä tohon punttiin, että en astunut sinne. Mutta tuommoisia ne nyt oli näin, mitä tässä nyt on odotettavissa, että ei tuon pahempaa. Joo. Niin me ollaan nyt sitten 8 kilometriä vähän yli ajettu. On siinä hommansa ollut, kun tännekin on sorraa ajettu Mönkijällä. Niin. On se. Mä luulen, että se on tehty varmaan talvella. Niin no joo, mutta kesällä tai talvella, mutta kyllä siinä on hänensä homma ollut. On siinä kyllä. Mutta on tää kyllä. En mä tiedä, onks tää, jos nyt ajattelee, että lähtee vaeltamaan tänne, niin onko tämä nyt vaeltamista, kun tämmöisillä poluilla mennään? Miestä se, että jos jostakin reittimaksusta ajattelis, niin kyllä helposti 10 maksaa, että saa ajella tämmöistä reittiä. Niin. Näinkin hyvää reittiä kuitenkin. Kyllä. Kyllähän tämä vain on, kun tämmöinen saa ilmaiseksi täällä ajella, niin se pitää ajatella niin, että veroilla maksettu. Sitten tämä muuttuu kalliiksi. Niin. Joo, täällä on paljon vähempi vettä kuin mitä oli syksyllä. Että mä olin aivan semmoista yhtä lammikkoa. Niin se vaan käkikin on löytänyt tiensä tänne vielä. On. Ja vielä kukkuukin. Kyllä. Siinä on Pahakurun mökit. Tai tuvat. Täällähän tulee kylää vasta. Joo. Hannukuru on sitten seuraava tästä, kun mennään Pallakselle päin. Täytyy ottaa kännykällä pieni videon pätkä. Kyllä kovaa ääntä pidä, kun toiset nukkuvat jo. Ja tuossa on lähintä, että tästä tuolla kauempana. Joo. Maisemat minusta paranee, kun mennään eteenpäin. Että Joo. ne on niin kaukana, ettei sitä oikein saa Ei sitten. niin. Noin. Tämä oli Pahakuru, missä nyt nopsasti pysähdyttiin. Taas alkoi öttiäistä tulla ja oli noita telttailijoita niin paljon, ettei viittinen jäädä siihen paljon mekastamaan. Nyt jatketaan sitten. Nyt pitäisi polun muuttua vähän kerrassaan kuivemmaksi ja sitten lähdetään kohti aurinkoa ajamaan. Niin toivottavasti saataisiin sitten jotakin kuvattavaakin. Käykö se niin alhaalla, että taittaisi jäädä kuule tuolla hetkeksi aikaa tunturin taakse tässä meillä. Sen verran tuolla taivaanrannassa se kuitenkin on nyt. Nythän sitten, mitä meillä on kello. Kello on 12:30. 29 yli. Ei, nyt on 30. Eli tasan 12:30 on nyt kello ja siellä se aurinko mollottaa. Nyt jää tonne tunturin reunan taakse, sen verran korkea tunturi, että se jää sinne kohta hetkeksi ja sitten kun me noustaan tonne ylös, niin sittenhän näkyykin taas jo hyvästi, kun täällä näkyy muitakin tuntureita. Valehtelivat, että muka keskiyön auringon näkyy, että Joo, paskapuhetta. laskeutuu niin alas, että ihan pikku tuntureidenkin taakse jää. Niin. Turistille valehella. Valtio kannattaisi kaikki tunturit työllisyystöinä kaivattaa mataliksi. Kyllä. Se olisi paljon paremmin näkyisi keskiyön aurinko, jos se olisi tasaiseksi vedetty. Joo. Ja ihmiset sais töitä. Juu, ja turistit näkis paremmin auringon.
Niin. Eihän tämmönen nyt ketään kiinnosta, että Ei. on niin paljon mäkiä, että menee välillä Polkia piiloon. näitä mäkiä ylös alas. Mitä järkeä tässä? Kun olisi tasainen sepeli ja kenttä, josta vielä kuuluisi hakkujen kalke. Kyllä. Sitä paitsi tuo keskiyön aurinko häikäseekin. Joo. Kyllä pitäisi tulla vaan päiväsaikaa, niin ei nolle osu silmään tuo aurinkoa ajaessa. Noin, tuosta tunturista huitastaan yli vielä tossa noin ja sitten on auringon suuntaan taas maisemaa. Jos joku on miettinyt, että eksyykö Hettapallasreitillä, niin voin kertoa, että ei eksy. Että tän näköinen polku menee koko aika tai vaihtelee podun laatu, mutta yhtä leveä paana, välillä parempaa, välillä huonompaa. Nythän me mennään vähän niin sanotusti väärään suuntaan tätä lenkkiä, että tuo opastukset on toiseen suuntaan, mutta mä halusin nähdä, että onko tuolla kuin märkää tuolla, että ei tarvitse tänne päin sitten kääntyä takaisin, että nyt mennään vain lenkkiä. Hyvinhän tää lenkki onnistui. Ei ollut ollenkaan niin märkä kuin viimeksi. Sitten on vähän piitkospuita. Ne vois mennä jopa ihan kävellen tosta, kun se porrastus menee noin päin. Ja tämä ei ole märkänyt ollenkaan. Viimeksi tässäkin vesi virtas kun meni. Näyttää virran. Nyt sitä keskiyön aurinkoa ei sit näy enää olleskas. Ei. Houkuttelin turhia. Kyllä olisi teiltä kotota vain näkyyn. Kyllä paremmin, paljon paremmin. Se vain on niin, että oli juhannus tai joulu, niin aina pitäisi olla kinttaatti ja pitkät kalsarit matkassa ja päällä. Joo, mä tässä kattelin, että maisemat on kyllä, ei se syyttää laitettu toi reitti kierrettäväksi päinvastaiseen suuntaan, kun me mennään. Maisemat on tonne päin vailla komeammat kuin tänne päin. No joo, värituskin havaittavasti. Opas saapi haukuttaa. Mutta sitten kun on tunturilta laskettu tuolta alas, niin sieltä se menee sitten semmoista mönkkiä uraa sitten sen jälkeen, että ei ole tämmöistä kivikkoa ja kosteikkoa. Siellä on vielä joku Huron ylitys. Jaha, tää taitaa mennä varulta kävelyhommiksi. Tämmöstä. Tää on kyllä niinku hienomman näköinen mun mielestä syksyllä, kun tulee illalla, kun se paistaa tuolta vinosta tähän niinku se. Niinku tää. Koko ajan tuo opas on ollut paljon hienompia maisemia ja parempaa reittiä. Oli Harvoin sitä on äkälompololaisella espoolainen opas erämaassa. On niin kovaa palkkasia nuo espoolaiset, ettei lompololaisilla ole varaa palkata niitä. Se ei ole muilla varaa kuin tommosilla mökkiyrittäjillä. Mökkikylän pitäjillä. Niin. Muilla ei kynnä pysty. Sitten nykästään tosta tuo tunturin yli. Ei tämä sähköpyörällä ole homma eikä mikään. Taitaa joku tommonen kostea kohta vielä olla ja sitten ne loppuu tuon jälkeen. Vielä on vähän lunta jäljellä tuolla tunturin kupeessa tuolla kauempana. Sinne ei oikein aurinko osu, niin siinä on vielä jäänyt. Eli me ollaan yli puolen väli. Me ollaan niinku 12 kilometriä tähän tultu. Taas alkoi aurinko näkymään. Nyt ei kyllä minä nähdä yhtään mitään, kun se paistaa silmiin. Mennään ihan täysin aurinkoa kohti. Nyt se taas häikäsee. Kyllä, nyt ei näe mitään. Miksi ei ole kypärässä aurinkolippa? Olisi kiva, kun olisi aurinkolasit. Vai auttaako ne? Ei. Ei se paistaa suoraan Se naamaan. paistaa kyllä niin, että ei pitää katsoa, niin kuin yrittää katsoa vaan alas maahan. Että Joo. ei meinaa, kun yleensä katsoo tuonne eteen reittiä, niin nyt ei kyllä pysty.
Mitä se kello meillä sanoo? 1:05 yöllä. Ja nyt se on niinku, se kesällä ole niinku yhden aikaa alimmillaan horisontissa toi aurinko, niin ei tää nyt ihan kauhean alhaalla vielä tähän aikaan vuodesta ole, vaikka onko tässä jo toinen, vai miten se oli? Toissa päivänäkö se oli se kesäpäivän seisaus vai tasaus, kumpi se nyt on? No joo, anyway, mutta siis joka tapauksessa syksyä kohti mennään ja matalampana horisontissa tuo on tuo aurinko nyt kuin eilen. Tuossa on nyt sitten semmonen suht jyrkähkö mäki alas ja sitten siellä on mutka alhaalla, missä yritetään silta. Mutta ei mikään tolkuttoman jyrkkä, mutta siis silleen, että ihan mäki se on nyt. Joo, mä talutan sitten jostain vaiheessa. Joo, jos siltä tuntuu ja penkkiä alas ja pyllyä taakse alamäessä, niin ei mene ylitte. Joo, ilman laseja vain on parempi. Noin. On vain hienoa. Oho, siinä oli aika iso kuoppa. Väistin onneksi sen. Ja tuolla on sitten jo toi silta, mitä tuolla tässä jo oottelin. Noin, vähän jarrutetaan ja Turisti pois sillalta. tässä on tämmönen kivikkoinen pätkä, sanoisiko semmonen 300-400 metriä. Ja sitten se kääntyy semmoselle tommoselle. Sitten muuttuu vielä kivikkoisemmaksi. Eikö sit se muuttuu semmoseksi niinku semmoseksi niinku sorastetuksi tommoseksi niinku mönkijäuraksi. Et siinä on sitten niinku semmonen kapea tie. Lopunmatka. Sitten niin se menee semmoista tietä se menee siihen kyltille ja semmoista niin kuin siinä kyltillä oli, niin sen olosta aika pitkälle. Vähän voi olla nyt, en tiedä miten on vedet virrannut, että on saattaa olla kiviä tullut esiin. Syksyllä oli ainakin hyvä. Tässä nyt, missä nyt ollaan, niin tästä on varmaan kuin 9 kilometriä autolla. Tai vähän 9,5. Matka ei kun piteinen. Ei ole jostain syystä muut lähtenyt tänne meidän lisäksi yöllä liikkumaan. Käsittämätöntä, koska siis tämähän on niinku parasta yöaikaan tämmönen täällä, kun kauneimmillaan, kun tuo aurinko paistaa tolleen vinossa. Syksyllähän sitten illalla on tämmöstä, mutta tää on kivaa tälleen kesällä, kun ei niinku toi valo lopu ollenkaan. Et se on nyt pimeimmillään näin ja kyllä tässä nyt pärjää. Tosin pimeimmillään se oli silleen, kun oltiin tuolla varjossa, mutta tunturin takana, mutta mun mielestä semmoinen 4-5 tuntia se on tuolla niin kuin aika lailla tuolla taivaanranta suunnassa. Tietysti vähän eri kohdassa taivaanranta, että jos tykkää kovasti valokuvata, niin tämähän on tää aika tänne, milloin tänne kannattaa tulla. Sitten me mennään katso tonne alas, sitten tuolla näkyy uudestaan noita. Ja sitten me mennään tosta tonne ylös tonne noin, ton tunturin viertä. Tuonne? Niin. Ja sieltä me tulimme. Niin, sinne me olemme juuri menossa, mistä tulimme. Joo. Se menee sinne, missä se olisi kyltti. No niin. Nyt alkaa tästä eteenpäin polku paranemaan. Eli on tämmöstä sangen sorastettua oikein. Ihan tästä voi niin melkein sanoa kutsua jo tieksi. Vähän on kiviä siellä täällä, mutta alkaa olla kyllä jo tosi kiva. Onpas kauniin näköinen tuolta. Täytyypä katsoa tuota lähempää, että saisiko sieltä otettua kuvaa. Olisi pitänyt ottaa kyllä oikeasti teleobjektiivi matkaan. On se vaan komeen näköistä tämmönen avotunturi. Oh. Tämähän on nyt semmoinen, kun ei ole auringonlasku ollenkaan. Niin, se on tuolla etelän maissa aika lyhyt se. Joo.
Se on se 10 minuutin riemu ja siinä se on. Joo. Täällä tää on tää 5 tuntia suurin piirtein. Jos te menette edeltä tosta seuraavasta risteyksestä käännytään oikealle. On kyllä kaunista täällä. Mä tykkään. Tämä on minun elunmaisemaa. Se on vaan harmi, kun on toi tunnin ajo aina tänne ennen kuin pääsee. Tai siis ensin autolla tunnin ajo ja se nyt ei harmita toi matkaajalla sitten fillarilla. Sehän on itsessään nautintoa koko aika. Noin, ja nythän meillä loppumatka onkin sitten ihan tämmöstä ajettavaa polkua, että ei ollenkaan huonoa. Tuossa yhdessä kohtaa saattaa vähän vesi olla kuljetellut maita, mutta enimmäkseen aika hyvä. Vähän on kiveä pientä täällä, mutta ei mitään semmoista pahempaa, isompaa. Noin. Tämmöstä se on nyt sit sinne kyltille. Kylmä rintama tässä. Joo, täällä mulla puhkesi kyllä toissa kerralla se kumi. Pitää täältä talutella. Ja toi on jännää toi tunturirinne. Siellä oli poroja tässä syksyllä, niin mä lähdin niitä kuvaamaan, niin ihan järjettömän märkää. Joo. Se oli aivan semmoista niinku, että... Se on semmoista kalttoja jänkkiä, että rinne jänkkää. Joo. Luulisin, että niinku tuossakin hän näkee tuona vinossa kuin mikään. Luulisin, että miten se pystyy olemaan märkä, mutta niin se vain on. Kyllä, joo, se on ihan käsittämätöntä. Aivan märkä tuo rinne. Luulisin, että vesi huilaa pois sitä. Niin sitä voisi fiksumpi kuvitella. Hienon näköistä on tuo. Tää? Hienon näköistä tuo. Oh. Kyllä tässä jossain määrin etuoikeutetuksi kokee itsensä. Ei ole. Ihan kaikki ei pääse tämmöisiin maisemiin. Jaha. Noin. Laitoin vahingossa fillarin pois päältä. Se meni luukkoon tuo moottori. Onneksi oli kännykässä vielä virtaa, niin se avasi sen. Sehän on siis sellainen, että jos ei se ole Bluetooth-yhteydessä kännykkään, niin tää ei anna virtaa. Saahan sen toki niin, että antaa, mutta mä nyt on pitänyt sitä, se vähentää varastamisintoa, kun näkee, että moottori on lukittuna, niin tässä on niinku silloin sitten niinku se ei voi sellaisenaan myydä, pitää pistää sitten kokonaan osiksi, että jos niinku meinaa haluta sitä saada jotakin rahaa. Kohta ollaan takaisin siellä, mistä päädytään reitille, jossa jo oltiin, eli tullaan sinne kylteille ton taas Ylängön reunaan. Tuolla näkyy jo se kyltti. Voihan sitä huonomminkin öitään viettää, vaikka nukkumalla. Kyllä tää niinku pyöräily aina nukkumisen voittaa, että ei voi muut sanoa. Joo, nyt on vähän etualallakin sitä. Joo, ei tule niin tylsä. On vähän. Ja sitten on tuo mäntö tuossa. Juu, sitä tähän niinku passailin. Ja tuolla on upeeta, kun toi usva nousee. Kyllä. Mikäs tuo on? Mikä? Kapustarinta. Onko tuolla noita tuvat? Joo, on. Näyttäisi vähän. Näkyy tänne. Joo, kyllä. Siellä ne on. Et tehtiin niinku kierrettiin toi suo. Käytiin kiertämässä yksi jänkkä. Niin. Jos niinku vähän vähättelee. Niin. No niin, ja nyt kello on 2. Eli tämähän oli siis 2 tunnin kierros meillä ton täällä ylhäällä. Ollaan menty silleen rauhakseen ja pysähdelty kuvailemaan ja näin, että ei otettu silleen niin kuin millään muotoa urheilun kannalta tätä, vaan ihan tämmöisenä maisemien ihasteluretkenä. Tää on kyllä mun mielestä yksi näistä ehdottomasti parhaista reiteistä, mitä täältä löytyy.
Täällä on niin kaunis. Mä tykkään tästä, kun näkyy pitkälle ja sillain. Siellä on komeat tommoset usvat. No on kyllä. Jännä, tää tuntuu niinku tässä alaspäin mennessä pidemmältä mäeltä kuin mitä tää tuntuu ylöspäin mennessä. Että usein mulla käy niin, että se ylämäki nykyisellään, niin se ei tunnu niin pitkältä. Tai jotenkin, en mä tiedä, sitä jotenkin asennoituu niin, että ne on niin kauhean pitkiä, niin sit se ei tunnu niin pitkältä. Sitten ollaan alhaalla. Morjesta vain kaikille ja kiitoksia kun seurasitte videota. Tykätkää jos tykkäsitte ja seuratkaa jos ette seuraa. Seuraavaa videota taas pukkaa, en tiedä mitä, mutta pyöräilyä se on ja varmaankin täällä Ylläksen suunnalla tai sitten täällä Pallaksen, missä nyt ollaan kansallispuistossa. Nyt me lähdetään tuosta, mä ajattelin, että noin muut Vesa ja Maria laskee ton mäen tuolta alas ja sitten ajellaan tonne autolle ja körötellään takaisin Näkäslompoloa. Kello on nyt 2:13, että me ollaan joskus 3 jälkeen kotona, että sitten ei kun nukkumaan.